Tämä on traditionaalinen joukko. Meillä on perinteitä IFK:n joukkueessa. Tämä on 1897 perustettu joukkue. Pelannut jääkiekkoa huipputasolla monta vuotta. Seuran organisaatio ja kaikki tukihenkilöt ovat hyvin ammattinsa taitavia henkilöitä, joten jos katsoo kaikkia näitä ulkoisia puitteita valmentajan siinä puolelta, niin ei ole mitään moitteen sijaa täällä. Ja meillä on ikäjakauma, jos katsotaan joukkuetta, niin varsin suuri, että meillä on nuoria, lupaavia omia pelaajia, jotka ovat saaneet jääaikaa tänä vuonna, ja sen lisäksi meillä on kokeneita vanhoja, tai sanotaan ainakin kokeneita, jos ei vanhoja pelimiehiä. Yleensä elämän aloillahan pitäisi tämmöistä kokemusta arvostaa, on se sitten työelämää tai mitä muuta elämää tahansa, ja niin jääkiekkoilijatkin ovat yleensä parhaimmillaan vasta 30-vuotiaana, jolloin kaikki semmoinen ylimääräinen ehkä siitä pelaamisesta on jäänyt pois, jolloin pystytään myös ehkä ottamaan vähän etäisyyttä tähän jääkiekkopeliin. Ja toisaalta niin he ovat erittäin arvokkaita pelaajia, koska tämä mieli tässä on kaikkien tärkein. Heillä on semmoinen mieli, että he haluavat pelaa ja ei silloin iällä ole mitään negatiivista vaikutusta ainakaan. Päinvastoin uskon, että he pystyvät vetämään nuoria kavereita hyvin mukaan tämmöisellä esimerkillisellä käyttäytymisellään ja tämmöisellä peräänantamattomuudellaan ja niin kuin mainitsit, IFK-hengellä. Sitä aiheesta, että IFK:n alkukausi oli varsin nihkeä, on tietysti puhuttu jo melko pitkään, mutta yksi puoli, joka minua kiinnostaa, on se nousun ajoittuminen siihen, jolloin Toni Arima tuli joukkoon. Oliko Tonin tulolla merkitystä? No kyllä varmasti näin jälkikäteen, kun mietitään sitä asiaa, niin me oltiin itse siellä kaikki ja mietittiin ehkä vähän liiankin kanssa asioita, jotka ei ehkä ollut sujunut ihan toivotulla mallilla. Ja taas Toni, joka paljon on nähnyt suomalaista jääkiekkojen elämää, totesi, että hetkinen, että täällähän on asiat ihan kunnossa, että eikä ruveta pelaamaan nyt. Ja toi vähän semmoista kevennystä juuri siihen tilanteeseen, joka ei ehkä syntynyt ihan niin automaattisesti meidän muiden toimesta. Että kyllä semmoinen pieni velmuilu aina on paikallaan tässä. Että Perttihän mut opetti tähän siihen. Perttihän mut otti oppipojaksi silloin 80-luvun alussa. Siitä se lähti sitten. Kai me lähdetään aika pitkälti siitä, ainakin pelataan omaa päätä, niin ettei sinne kolisisi. Ja sitten tsempataan vaan, ei siinä mitään sen ihmeempiä, ei me mitään ihmeempiä kuvioita, kunhan tsempataan ja tehdään töitä. Pienethän nuo marginaalit on niin kuin hyvä ja huono välillä ollut niin kuin huomattaa tässä liigassa. Et hyvä ja huono välillä ei tosiaan ole paljon eroa nykyään tässä liigassa. En mä tiedä, kaikkihan tässä on hienoa. On kiva tulla tänne, täällä on mahtavat kaverit, on mahtava pelata ja en mä osaa oikein muuta sanoa. Tää on tosi kiva. Jukka Suomalainen, nimi on tiedossa, mutta mikä mies? No, mitäs mä tuohon vastaan? Pituutta 197, paino 95 ja jääkiekkoille, että mitä tuolla muuta voi sanoa. Mistä sä oot kotoisin? Mä oon syntynyt Helsingissä. Vantaalla mä oon asunut sitten 15 vuotta. Missä sä aloitit peliurassa? No Etelä-Vantaan Urheilta oli mun ensimmäinen joukkue ja sit sitä kautta siinä oli IFK ja Jokerit ja sit siinä on ollut Grani ja kaikkea noita pääkaupunkiseudun joukkueita. Millä tasolla sä oot pelannut A-junnoissa vai? Itse asiassa tää aika hauska juttu, että mä pelasin B-junnuihin asti ja mä pelasin itse asiassa siihen asti, kun mä menin Inttinoin, niin vapaaehtoisena Inttiin ja lopetin siinä ja sit toi Malisen Karis soitteli mulle, että kiinnostaisiko pelata Grankulla IFK:ssa ja mä oon, no mikä ettei. Me oltiin silloin kakkosessa ja noustiin sitten sen kauden jälkeen ykköseen ja siitä se lähti sitten taas. Sitten sitä kautta mä pääsin käymään sen Rapakon takana ja nyt mä oon täällä sitten.
No mitäs Rapakon takana? Mitä sä siellä teit? No, siellä mä pelasin kiekkoa. Mä pelasin pääasiassa siinä Hartfordin farmijoukkueessa ja mä pääsin muutaman harjoituspelin Wailersin mukaan vetää, että siinä mä olin vajaa pari vuotta oli, että siinä se aika meni sitten. Miten sun ties sinne johti? Se itse asiassa lähti siitä, kun tuo Hasasen Pertti kutsui mut sellaiselle leirille, joka oli Bostonissa. Mä en muista sen nimeä nyt, mutta se on sellainen kesäleiri ja siellä on näitä scoutteja ja Minnesota sitten draftas mut ja sitä kautta se lähti sitten. Ja Minnesotan treenikämpille mä menin silloin syksyllä ja sitten ne treidas mut tonne Wailersiin, että semmonen tarina se oli sitten. No miltä kokemus tuntuu näin jälkikäteen? Lyhyt se vähän oli, mutta oliko se antoisa? Joo, kyllä se antoisa oli, ei siinä mitään. Opin paljon kiekkoa ja kieltäkin ehkä pikkasen tuli opittua siinä ja näki vähän maailmaa, et ei siinä mitään, et ihan tyytyväinen. No mitäs nyt Tutossa? Mitäs tässä? Tää vaikuttaa mun mielestä ihan hyvältä ja meillä on hyvä joukko ja kivoja kavereita, että pelataan tää kausi ja katsotaan missä ollaan sitten, että kaikki edellytykset on vaikka mihin. Näihin ottelutapahtumiin JYP-HT valmistautuu yleensä sillä tavalla, että jos kyseessä on vierasottelu, niin me aloitetaan sen pelipäivän valmistelut sillä tavalla, että kokoonnutaan aamulla riippuen pelimatkan pituudesta niin aamujäälle. Ollaan siellä noin puolisen tuntia vedyttelyn omaisesti ja vedellään siinä semmoiset viimeistelykuviot ja lähinnä se on tuommoista fyysistä lihasten rentouttamista ja samalla ehkä ajatusten keskittämistä siihen tulevaan pelitapahtumaan. Ja aamujään jälkeen sitten yleensä käydään joukkueella syömässä ja ruokailun jälkeen sitten valmistaudutaan tähän varsinaiseen matkatapahtumaan. Ja, tällä linja-autossa, niin kuin nyt varmaan nämä yleiskuvat on osoittaneetkin, niin ensimmäisiä toimenpiteitä joukkueella on rentoutua sen ruokailun jälkeen. Eli kyllä tämmöinen hyvin nautettu ateria vetää joukkueen rennoksi ja useimmilla on tapana ottaa pienet päivätorkut siinä ensivaiheessa. Ja meillä on traditioihin kuuluu se, että noin 3 varttia ennen pelipaikalle saapumista niin poiketaan kahvilla ja sitten tämän kahvituksen jälkeen jokainen pelaaja tai jokainen joukkueeseen kuuluva on jo virkeänä keskittymässä ottelutapahtumaan, eikä sen jälkeen ei enää mitään unosia vedellä eikä haukotella, vaan ajatukset on sitten jo hyvin lähellä sitä ottelutapahtumaa. Tietysti sitten pyritään olemaan noin 2 tuntia ennen ottelun alkamisajankohtaa siellä vierashallilla ja tämän saapumisen jälkeen siinä pelaajat omatoimisesti aloittavat omat verryttelyrituaalinsa ja valmistautuvat sitä kautta sitten tähän ottelutapahtumaan. Me pidetään tämmöinen ottelupalaveri vierasottelupäivänä, niin se pidetään siinä heti aamuharjoittelun jälkeen, eli ennen linja-autoon astumista. Tämä on tämmöinen niin kuin vierasottelupäivän normaali rutiinijärjestys. Joo, nyt on 16 vuotta on tullut JYPissä, eli 7-vuotiaana aloitti. Se tuli tuossa B-juniorien jälkeen, kun siirryttiin A-junnuihin ja A-junnuissa pesäpallo A-junnuissa niin loppuvuodet ja oli tavallaan lajivalinnan aika ja siinä vaiheessa tuli valittua jääkiekko sitten ja alkoi sitten oikein semmoinen tosissaan niin kuin panostaa jääkiekkoon ja siitä lähti. Jyppi on todella hyvähenkinen porukka, moraali on korkea harjoituksen suhteen, käyttäytymisen suhteen. Todella hyvä tulla porukkaa, hyvä elää siinä.
No se on aika hyvä, että sanot paras mahdollinen asetelma Jypissä, että nuoria pelutetaan hyvin ja mä uskon, että siinä on hyvä lähteä Jypissä liikkeelle. No, ei uskalla mitään hirveitä tavoitteita. Peli kerralla ja mahdollisimman hyvin vaan pelata. Jääkiekko on laji, jossa sattuu kaiken näköisiä pienempiä ja suurempia vammojakin, kuten työn yhteydessä minulle purkukiekon aiheuttama 3 tikkiä vaatinut haava. Kalpan lääkäri Olavi Airaksinen, sulla on melko pitkä kokemus jääkiekon tiimoilta. Kuinka kauan sä oot puuhannut tässä jääkiekon parissa? No, Kalpan kanssa mulla on yhteistyötä nyt menossa 12 kausia. Sitä ennen ura oikeastaan alkoi tuolla Vaasassa sportiaikoina ja siellä pari vuotta sportin ja nuorisomaajoukkueiden kanssa. Että jos kaiken kaikkien kausia lasketaan, niin taitaa olla 14 menossa. No minkälaista sulla on matkan varrella ollut? Mikä tässä jääkiekossa aiheuttaa lääkärille töitä? Täällä on hyvinkin monenlaisia vammoja. Ehkä tämmöisissä pelitapahtumissa tavallisin vamma on tämmöinen ruhje, kolhu, jota syntyy hyvinkin paljon, jotka hoidetaan oikeastaan aika näkymättömästi ulospäin. Eli ne on jääpussia, sillä hyvä. Sitten se, mikä sinullakin näkyy tuossa silmäkulmassa oleva haava, on ehkä se toisiksi tavallisin tapaturma. Sitten joskus harvemmin tapahtuu sitten hyvinkin vakavia tilanteita, joissa joudutaan jopa elvytystilanteisiin tai mahdollisesti välittömään sairaalahoitoon. Muutamia sellaisia, jotka uralle sattunut, muun muassa yksi munuaisen repeämä, pari verkkokalvo irtoamaa silmästä ja tosiaan niin kuin mainitsin 3 tämmöisen lähes elvytykseen johtanutta tilannetta, kurkunpäävammoja. Mutta suojaustekniikka ja tämä sääntömuutokset on pyrkinyt myötäilemään sitä, että näitä tämmöisiä vakavista vammoista vältyttäisiin. Muun muassa visiirin käyttö on yksi semmoinen, joka, jos sullakin visiiri olisi ollut paikalla, niin ei olisi tullut silmäkulmavammaa. No se oikeastaan mailataklaukset, kiekkoisku, ne on ne, missä sitä vammoja syntyy. Kyllähän hyvin paljon on puhuttu nyt tästä korkealla mailalla pelaamisesta ja huitomisesta, jotka on tällaisia vakavia vammoja. Periaatteessa ne on hyvin vakavia vammoja, mutta niistä tulee paljon niin kuin tämmöistä näkyvää vammaa. Sitten nyt viime vuonnahan puhuttiin näistä laitataklauksista, joissa syntyi nämä pari ikävää halvaantumistapausta. Niitä sanotaan, että mun kohdalle niitä ei ole sellaisia sattunut. Ne on tietysti hyvin valitettavia ja ne on joskus vaarallisen näköisiä nämä taklaukset, mutta välttämättä kaikissa ei aina tullut semmoisia hyvin vaarallisia vammoja. No mailatapaturmissa tietysti se korkealla mailla pelaaminen on, jos se pystytään estämään, sitä ei varmaan pystytä estämään ja osahan näistä on puhtaita vahinkoja, et eihän välttämättä kaikki vammat johdu tahallisesta väärin pelaamisesta. Kun me katsottiin tuossa tutkimusmielessä muutama vuosi takaperin näitä vammojen syntytapoja, niin alle puolessa tapauksista oli sellainen tilanne, jossa lääkäri arvioi, että oli tapahtunut sääntörikkomus. Että enemmän kuin puolessa tapauksista ne on puhtaita tapaturmia, vahinkoja, jolloin maila pomppaa tai kiekko pomppaa tai joudutaan sellaiseen tilanteeseen, jossa syntyy tapaturma. Että se, millä niitä voi tietysti estää, on se, että pyrittäisiin niinku pitämään mailat alhaalla. Tietysti jos sanotaan näin filosofisesti, niin silloin jos ei pelata jääkiekkoa, niin ei synny tietysti jääkiekkovammojakaan, mutta kyllä tähän peliluonteeseen kuuluu se, että tässä on kovaa taklausta ja tämmöistä taistelupelin luonnetta, niin kyllä siihen valitettavasti ne vammatkin kuuluu siihen lajin luonteeseen, että ei niitä voida millään täysin estää. Suojaustekniikka on tietysti yksi, joka on kehittynytkin aika paljon sen mukana, tämän lajin mukana. Visiiri on yksi se hyvä esimerkki siitä, polvien ympäristösuojaus on
luistinten kehittyminen nilkan suojaamisen suhteen, niin se on tässä ainakin tämän viimeisen 14 vuoden aikana, niin siellä on paljon sellaisia esimerkkejä, missä on tapahtunut kehittymistä. Samoin on tapahtunut kehittymistä esimerkiksi alkapää hartiasuojausten panssareiden osalta, jossa tämä suojaustekniikalla voidaan estää esimerkiksi ruhjevammojen syntymistä. Todennäköisesti sitä koko onnettomuutta ei olisi päässyt tapahtumaankaan, jos mä olisin käyttänyt flexiä. Hannu Kapanen on pitkän pelaajauran jälkeen päässyt paneutumaan valmennuksen saloihin. Minkälaisilla keinoilla sä lähdit Kalpaa johtamaan? No joo, pelaajaura tietysti oli mitä oli ja muuta, niin ne keinot, millä ne tässä nyt on edetty ja pyritty etenemään, niin on samansuuntaista, mitä Kuopiossa yleensä on jatkettu, eli hyvin semmoisen liikkuvan taitojääkiekkoa esittävää hommahan tässä on pyritty viemään eteenpäin. Tietysti nykypäivän jääkiekko on sen verran kovaa kaksinkamppailupeliä, että on tietysti myös paneuduttu sille osa-alueelle, että hyvin semmoista niin sanottua perusjääkiekkoa, mitä yleensä Suomessa aika moni joukko tänä päivänä esittää. No tää ehkä johtuu lähinnä siitä, että Itä-Suomessa on tietysti tämmöistä vilkkautta ja muuta. Kai tässä on tietysti savolaiskarjalaisuutta hieman sekaisin ja tietysti Kuopiossa on esiintynyt erittäin paljon muualta tulleita pelaajia, varsinkin alkuaikoina. Nyt tietysti viime aikoina tämä oma juniorituotanto tuonut lisää omia pelaajia ja sitä kautta on päästy niin kuin enemmän siihen kuopiolaiseen jääkiekkoiluun. Että kyllähän tämä vielä hieman semmoista sekametelisoppaa on, mutta pikkuhiljaa ollaan etsimästä omaa taitokiekkoilua ja ehkä sitä aggressiivisuutta meidän pitää saada lisää tähän kuopiolaiseen jääkiekkoon. Se ei ole pelkkää naatiskelua niin kuin sanotaan. Kalpalla on ollut hieman merkillinen taipumus tällä kaudella, omituinen taktiikka, voittaa vieraassa ja hävitä kotona. Onko tämäkin tätä karjalaista, savolaiskarjalaista mielikuvitusrikkautta vai mitä? No se nyt ei ihan sillä tavalla tarkoita tämä homma. Lähinnä oli tarkoitus se, että kun kuopiolainen jääkiekkoilu ei ollut esiintynyt edukseen tuolla vieraskentillä yleensä tässä menneinä vuosina, niin paneuduttiin sille puolelle erityisen huolella ja perusteltiin, että minkä takia me voitaisiin pelata myös hyvää jääkiekkoa vieraassa. Ja se on kyllä mennyt hyvin perille ja me on pystytty siellä esittämään hyvää peliä, otettu pisteet lähinnä nyt sieltä vieraskentiltä ja liekko sitten unohtunut tässä matkalla tämä kotiottelutaika ja Niiralanmonton taika yleensä, koska muut joukkueet on täältä vienyt pisteitä. Me ollaan pelattu erittäin hyvin myös kotona näitä otteluita ja hallittu jopa, mutta ei ole saatu maaleja aikaan. Meillä on pikkusen ollut maalin tekemissä ongelmia ja se on varsinkin esiintynyt kotiottelussa, että liekko siinä jonkinnäköistä pientä kipsiä. Mulla on hyvää kokemusta omaava porukka myös, mutta sieltä löytyy nuorta taitoa ja aika semmoinen, sanottaisiko, ryhmähengeltään erittäin hyvää ja työmoraaliltaan korkea. Kyllä minulla on erittäin hyvä joukkue hallussa, että ei, vaikka ennakkoon puhuttiin, että ei tule pärjäämään liigassa, mutta meillähän tässä vielä pitkä aika näyttää, että me tullaan pärjäämään ja saadaan nämä kotiottelukuviot kuntoon vaan, niin silloin me pärjätään varmasti. Ihan mukavaa ollut, kun on päässyt tänä syksynä pelaamaan kaikki pelit lähes tässä, että tämä on tavallaan ensimmäinen vuosi nyt, että peliaikaa tuli ihan mukavasti ja kivaa hommaahan tää on. Mikäs sulla on oma tavoite maalivahdin uralla? No nyt ja tällä kaudella pelata tässä Kalpalle vaan mahdollisimman hyvin ja pärjättäisiin ja kyllä tietysti A-maajoukkuekin on tavoite.
Minkälaiset on Janne Ojasen ammattilaiskokemukset NHL:stä? No ei ihan putkeen mennyt, mutta kokemusta on tullut muuten aika paljon siellä, että vähän on jäänyt hampaankoloa. Mikä siellä on ollut sun kannalta parasta? No lähinnä toi kokemus juuri, että ja näki mitä touhua se on oikein siellä, että jääaikaa ei tullut hirveästi, mutta... Mikä siinä jääajan nihkeydessä oikein oli? No sitä on vaikea sanoa, ei vaan löytynyt luottoa, että ei luotettu niin paljon, että olisi mahtunut niin 2 parhaan keskushyökkäjän joukkoon. Sä itse luotit kuitenkin omiin kykyihin. Kyllä, mä luotin jatkuvasti ja odotin vain, että pääsis enemmän pelaamaan, mutta ei tullut jääaikaa. No viime kautena sä pelastit Tapparassa ja nyt lähdit taas syksyllä koettelemaan NHL. Miltä se tuntui ruveta siellä pakkaamaan taas tavaroita ja lähteä takaisinpäin? No kyllä se aika haikeat fiilikset oli, että odotin itseltäni niin paljon siellä, että ei voi mitään, elämä on tämmöistä välillä. Mikäs sulla itsellä on vielä tavoitteena kiekkoilijana? No lähinnä nyt tällä kaudella saada tää Tapparan peli kuntoon ja sitten pääsis maajoukkueeseen sitä kautta sitten katsoo, että mihin rahkeet riittää. Miltäs muuten nyt tuntui maajoukkuekokemus Kurt Lindströmin valmennuksessa? Kyllä tuntui tosi hyvältä pitkästä aikaa, että luottoa löytyi sieltä, että se oli tosi mukava kuva tuli sieltä. Kuinka pitkään sä oot ollut nyt tämän joukkueen kanssa hommissa? Tää on 4. kausi. Eli sä oot Divarista saanut johdettua joukon SM-liigaan. Joo, 2 vuotta siellä mentiin mun valmennuksella ja nyt tää on sitten toinen ja varmasti myös viimeinen vuosi tässä tehtävässä, tämän joukkueen kanssa. Mitä varten lopettaminen on mielessä? No tietysti on moniakin syitä mutta näin sovittiin viime keväänä seurajohdon kanssa ja turha sitä lähteä muuttaa. Elämä pitää jatkuu ja uusia ajatuksia tulla tänne ja parhaiten se käy niin, että mä lähden pois. Ei tää mitään semmoista niinku, tavallaan marttyyripuhetta, vaan näin on sovittu. No minkälaisilla eväillä sä nostit Kiekko Espoon SM-liigatasolle? Kyllähän siihen liittyy aika paljon sattumia loppujen lopuksi, että se kausi milloin noustiin, niin kyllä se kaiken kaikkiaan meni aika lailla yläkanttiin. Jotenkin löytyi semmoinen hurmos, pelattiin niin kuin osaamisen ylärajoilla, ehkä jopa ylittäen se monta kertaa ja kyllä siinä onnea oli niin kuin kosolti mukana ja sen takia tietysti jos ajattelee tätä hommaa sitä taustaa vasten, että me tultiin vähän niin kuin vahingossa tähän liigaan, niin kyllä täällä sitten taas kestää jonkun aikaa ennen kuin pystyy tekemään niistä pelaajista sitten semmoisen rungon, joka pelaa sitten jonain vuonna myös mitaleista. Ensimmäinen kausi meni kuitenkin ihan kohtalaisen hyvin. Joo, meni ja kyllä mä näen, että kehittymistä tapahtui aika tavalla, että välttämättä me ei oltu edes sitä edellisen vuonna niin kuin divisioonan paras joukkue, vaikka se voitettiin. Ja kyllä mä näkisin, että kun me yksi joukkue pystyttiin niin kuin pitää takana, plus että pelattiin mun mielestä puoltusina oikein hyvää peliä viime vuonna, niin osoitti, että eteenpäin meno on tapahtunut ja toivon mukaan vielä tänä vuonna niin löytyy semmoinen laukkavaihde. Nyt me ollaan pelattu kyllä aika vaisusti. Mistä se johtuu, että nyt on mennyt vaisummin? No, kyllä siihen varmaan on myös moni eri syitä. Tietysti itseä pitää myös katsoa peilistä. Me ollaan yritetty miettiä, että ollaanko me tehty jotain asioita väärin. Mä oon meidän pelilliseen tasoon niin kuin pettynyt, että ei ole löytynyt monipuolisuutta kiekollisessa pelaamisessa ja
sitten taas puolustuspelin osalta niin tietynlainen tarkkuus ja jämäkkyys on puuttunut. Ei se muuta kuin kovalla yrittämisellä ja kovempaa reenaamista ja isompaa tahtoa vaan. Mitkä sun omat tavoitteet on kiekkoilijana? No mun omat tavoitteet on tietysti, jos kiva olla mukana voittamassa Suomelle ensimmäistä MM- tai olympiakultaa. Mutta sitten ihan henkilökohtaisella tasolla ihan niin olisi tarkoitus, että tuonne NHL pääsisi kokeilemaan joskus. Näyttää omia taitoja. Minkälainen oli fiilis tulla sitten liigaan nousseeseen Kiekko Espooseen? Kyllä se oli ihan mukava, että kyllä mä pidin peukkuja silloin keväällä, kun oli nämä kovat taistot liigaan noususta, niin pidin silloin peukkuja Espoolle totta kai ja oli mukava tulla sitten liigaseuraan takaisin. No periaatteessa näin niin kuin lyhyellä tähtäimellä niin ihan vuosi kerrallaan pitää pyrkiä rakentaa tavoitteita ja tänä vuonna mä yritän vakiinnuttaa paikkani tuossa olympiajoukkueessa. Se on niin kuin se tavoite totta kai sitten viedä Kiekko Espoo playoffseihin tänä vuonna. Ja sitten pitemmän tähtäimellä niin ne on sitten vähän niin kuin usvasempia kuvioita sitten taas kaukaisempia. Urheilua yhä enenevässä määrin että kertamäärät viikossa rupeaa olemaan jo ihan kiitettävää luokkaa 4-5 kertaa viikkoa. Minkälaiset naiset jääkiekkoa pelaa? Kaikenlaiset naiset, ei niitä voi niin kuin sanoa, että olisi vain yksi naistyyppi, joka pelaa, että on ihan laidasta laitaan. Minkälainen on ikäjakauma? No meillä Tapparassa on, nuorin on 15-vuotias ja siinä se on 30 taitaa olla vanhin, että 18 keski-ikä on. No kyllä varmaan ainakin pelaajat on parantunut vuosien varrella, mutta nyt on sellainen ilmiö, että on niin kuin muutamaan joukkueeseen kasaantunut huippupelaajia niin paljon, että tasoerot sillain on suhteellisen suuret. No, tyttöjääkiekko vaatii ehdottomasti lisää jäävuoroja, jossa tytöt on selvästi poikien takana, että ensin saa pojat ja sitten jos sattuu jäämään, niin tulee tytöille jäitä. Ja sitten tuommoinen taitopohjaharjoittelu, niin sehän kärsii ilman muuta, jos ei saada jäitä. Ja kuitenkin naisjääkiekon ongelma edelleen on taitopohja, että sitä pitäisi kehittää entistä enemmän. Kärsitäänkö naisten jääkiekkoilussa siitä, että kyseessä on vain naisjääkiekkoilu? No kyllä varmaan tämmöistä henkeä on olemassa, mutta aika paljon uskoisin, että asenteet nyt on muuttumassa jo parempaan suuntaan. Että meillä ainakin Ilveksessä on jo viime kauteen verrattuna selvä ero positiiviseen suuntaan. Kyllä tää on ihan... Siis urheilussa käy, kyllä kuntoa vaatii. Ei ole mitään leikkiä tällä tasolla enää. No onhan siinä tietty semmonen pieni leima ottassa. Tähän mennessä ainakin on ollut, mutta kyllä asenteet on koko ajan muuttumassa positiivisimmaksi, että meitä rupeaa olemaan kanssa sen verran paljon kohta, että varmasti muuttaa asenteita. Kuinka paljon sulla menee aikaa jääkiekkoon? No, kyllä siihen menee, laskisinko mä nyt, että viikossa menisi, kyllä siihen menee monia tunteja. Varmasti päälle 10 tuntia viikossa. Tai siis, no se riippuu, jos siellä lasketaan kaikki pelimatkat päälle, matkat treeneihin ja tällaista. No mun on tietenkin itteeni aika vaikea sillä tavalla kertoa, miten mä oon kehittynyt, mutta ajatellaan 4 vuotta sitten, niin ensimmäistä kertaa löi hokkarit jalkaa. Nyt sitä pysyy jo luistimella pystyssä ja nopeutta on tullut lisää, kiekko rupeaa pysyä mukana, mutta paljon on parannettavaa vielä, että kyllä me ollaan Ilvestä monta vuotta jäljessä, mutta pikkuhiljaa me ruvetaan kiriin sitä eroa kiinni, että
kyllä varmasti nähdään vielä Tampereella kireitä paikallismatseja. Mitkä sun parhaat ominaisuutesi on kiekossa? Apua. No ehkä pelisilmä sillai, se on niinku, en mä sit oikein muutto sit vähän kehitettävää vielä ja en mä oikein osaa sanoa. Harrastat sä muita lajeja? No en mä nyt enää, mä pienempään mä kyllä harrastin jääpalloa ja jalkapalloa ja nyt on enää jääkiekko sit semmonen ykkönen. Kuinka vakavaa tää puuha sulle on? Kyllä tää tosissani ota, et koko ajan eteenpäin tähdätään. Mikä sulla on tavoitteena? No ehkä olympialaiset joskus, kun nyt on sit päätetty, että naisetkin pääsee, niin se on tavoite. Ja tietysti MM-kisajoukkoja nyt sitten ensi kaudella tai nyt tänä kautena ja siitä sitten aina eteenpäin. Jääkiekon jättiläinen on syntynyt. Uusi jääkiekkolehti lehtipisteistä tai tilaamalla 9800 99 699. Yeah, as a player I have played 14 years in Czechoslovak League. Olen pelannut 14 vuotta Tsekkoslovakian liigassa Gladnon joukkueessa. Tänä aikana voitimme 5 kertaa mestaruuden. Asepalvelusaikanani pelasin 2 vuotta Dukla Trenčinen joukkueessa. Pelasin muutamia otteluja nuorisomaajoukkueessa, nuorten maailmanmestaruuskisoissa ja 16 ottelua A-maajoukkueessa. Olin myös noin 7 vuotta olympiajoukkueemme kapteenina. 2 viimeistä kauttani pelasin Italian ykkösliigassa. Sitten palasin kotiin ja toimin 2 kautta vanhan joukkueeni Gladnon valmentajana. My last 2 seasons. Then I came back and I start be as a coach in Gladno in my old team 2 seasons and then I came to Finland and I start. Sen jälkeen tulin Suomeen ja aloitin Saipan valmentajana ykkösdivisioonassa. Viime vuonna tulin Lukkoon kakkosvalmentajaksi ja A-juniorien valmentajaksi. Ja tänä vuonna jatkan Lukon valmentajana. I prefer if team is playing as a teamwork. Pidän tärkeänä, että joukkue pelaa yhtenäisenä, että pelaajat pelaavat joukkueen puolesta. Joukkueella täytyy olla hyvä yhteishenki. Se on minusta tärkeintä. Mielestäni meillä on Lukossa nyt se tilanne, ja toivon, että näin on myös jatkossa. No se on tiukka kaveri, että se pistää meidän vähän treenaa kovempaa ja mä luulen, että siinä on ne pääpiirteet, mikä on niinku auttanut meitä, että me ollaan pysytty täällä kärjessä nyt koko ajan. Mikä on Lukon peliajatus tällä kaudella? No en mä tiedä, onko se paljon muuttunut, että suoraviivaisempaa kiekkoilua ja tehdään paikoista maaliin. Sä pääsit koettelemaan maajoukkue tuulia. Miltä se maistui? Se oli oikein mukava kokemus, että joukko oli niinku yhtenäinen ja kaikki haluaa tehdä töitä sen eteen, niin se oli oikein mukava kokeilla ja katsoa, että mitä siellä pelataan. No sä oot vielä nuori pelaaja, minkälaiset sun tulevaisuuden näkemässä on? No mä yritän parhaani ja se näkee sitten, mihin se riittää, että jos tonne maajoukkueeseen pääsee, niin sen jälkeen voi katsoa pitemmälle, mutta ei sitä tarvitse saada sieltä paikkaa. No mä aloitin 7-vuotiaana Savonlinnassa ja pelasin 18 ikävuotta asti siellä ja sen jälkeen siirryin Tampereen Ilvekseen 3 vuodessa ja sitten Raumalle 2 vuotta ja 4 vuotta NHL:ssä ja nyt takaisin Raumalla. No mulla on nyt kerty 5 vuotta, kun viime vuonna olin Divarissa pelasin, että 5 vuoden jälkeen liiga on paljon muuttunut, että on tullut paljon uusia pelaajia, että ei ole enää paljon niitä pelaajia, ketkä pelasivat silloin viimeis kun mä olin. Että. Ja olisiko pelitempo koventunut vähän, että luistellaan vähän enemmän kuin ennen.
se oli joskus, kun pelaajaura loppui määrätyssyistä, joukkue lopetettiin ja kyvyt ei riittänyt sitten enää, niin ei ollut Kiekon piirissä kumminkin halus olla, niin tuomarihomma oli semmoinen. No minkälaisen kurssin kävit, että sä tuomariksi pääsit? No se on tyypillinen, mitä paikallisessa kerhosens käydään ja alueella ja siitä sitten ylöspäin. Siinä meni 10 vuotta ensiksi ja melkein ja niin sitten pikkuhiljaa liitosarjoihin ja sitten liigaa. No ehkä tämä nopeus ja kovuus on tullut. Sitten se oli yhdessä vaiheessa tuossa 80-luvun alussa, niin oli paljon kovempaa. Nyt on tullut tuo miestä vastaan pelaaminen aika paljon niin eteen. Joskus tulee kaudessa muutama peli, mikä vedetään oikeinkin tarkkaan, kun näkee, että pelaajat on väsyneet ja niin päin pois. Mutta yleensä mä vedän aika semmoista väliä linjaa ja pyrin vetämään se ihan johdonmukaisesti samanlaisesta molemmille joukkueille. Virheihän tulee jokaisella niin mulle kuin muillekin, mutta sitä ei saa ikä lähteä paikkaan sitä virhettä. Ja kyllähän tämä kiekottoman pelaaja ja estäminen ja tuo keskialueen koukkaaminen, niin kyllä se on ehkä pahin, mutta ei me saada sitä pois tällä näkymillä oikein äkkiä. Meidän täytyy sitten kaikkien lähteä siihen, niin pelaajien, valmentajien, joukkuejohtajien ja tuomareiden. Yksin tuomari ei pysty sitä ottamaan. No, minkälaisia keskusteluja sä käyt tuolla kentällä pelaajien kanssa? No, sieltä tulee välillä vaihdettu vähän koviakin sanoja, mutta ne on tietysti meidän minun ja pelaajien välisiä. Et siinä joskus tuomarikin vähän lämpee ja vaikka ei saisi lämmeä, mutta pelaajat käy kans kuumana. Mutta yleensä niistä on puhumassa selvitty. No entäs sitten vaihtoaitio valmennusportaan ja joukkuejohdon kanssa? No sanoisin näin, että mulla on ollut erittäin hyvät suhteet niihinkin. Että jos siellä jotain erikoista on ja siinä käy huomauttamassa, niin se on selvä koko sen pelin loppuun. Kuinka kauan meinaat vielä jatkaa? No nyt katsellaan vuosi kerrallaan ja tässä on vielä iän puolesta 5 vuotta aikaa, että jos terveys kestää, niin ehkä tässä vielä jatketaan muutama vuosi. Kuinka lujasti sulla menee aikaa tähän puuhaan harjoitteluun ja peleihin? No kyllä tässä menee tämä ikäisellä kaverilla, niin menee jo kesästäkin suurin osa siihen, että kyllä pitää käydä usse lenkillä ja kyllä tämä vie aika paljon aikaa, että ei niinku tälläkin viikolla on hyvin vähän kerjät töissä olemaan, että 8 päivän aikana tulee 5 peliä, mutta se on aina hyvä vaan mitä enemmän pelejä on. Pitäisikö olla ihan puhtaasti ammattilaistuomarit? No mä sanoisin näin, että jos kiekko tästä paljon kehittyy ja muutetaan jotain sarjasysteemiä, niin kyllä meillä vaaditaan joku 5-6 ammattituomari jossain vaiheessa. Ehkä se ei ole ihan muutaman vuoden sisällä vielä, mutta kyllä meidän pitää sekin puoli kehittää. No tämä on oikeastaan ollut vähän pidempiaikainen prosessi muutenkin, että sanotaan tuommoinen 8 vuotta sitten ensimmäisen kerran Lassi Heikkilä muu tätä ehdotti, että voisinko mä aloittaa SC-valmentamisen. Silloin se tuntuu aika kaukaiselta ja mahdottomalta ajatukselta, mutta nyt kun tämä valmennussysteemi ja kuvio Porissa meni tähän malliin, kun se nyt viime keväänä meni, niin tämä asia tuli taas esille ja koin sen sellaisena haasteena, että se saattaa ehkä isona poikana sitten harmittaa, jos sitä nyt koita. No oikeastaan ei sinne sen kummempaa muutosta tarvittu. Porilainen joukkue yleensäkin on ollut aika hyvä harjoittelemaan ja täällä ollaan harjoiteltu suhteellisen hyvin jo useita vuosia. Sama linja ja siihen ehkä vähän asteen lisää, niin se on niin lähinnä tämmöinen asenteellinen homma tähän. No sanotaan näin, että rajaa ei ole vielä lähelläkään, että kyllähän suomalainen kiekkoilija pystyy selvästi vielä enemmän harjoittelemaan ja selvästi enemmän pelaamaan. Että ei meidän rajat missään mielessä vielä ole maksimissa, että on vielä paljon mitä voidaan lisätä. Taso on kyllä laajentunut. Mä sanoisin näin, että liikaakin on tämä joukko tasapaksua johtuu. Tietysti siitä, koska jokainen joukkue pyrkii tämmöisen erittäin kurinalaiseen ja viisikkoomaiseen peliin, niin siellä ei oikeastaan jää tilaa
sellaisille kavereille tietysti, jotka pääsisivät niin paremmin esille ja valmentajat ovat jokseenkin tiukkoja tänä päivänä just siitä, että siellä ei kovin paljon sooloilla. Eli onko näin, että taitokiekkoilijat alkaa olla hupeneva luonnonvara? No en mä niinkään sanoisi, että kyllä taitoa varmasti porukalla on ja fysiikka pitää, mutta se tietysti on, että tämmöisen yksilösuorituksiin ei niin paljon ole kerta kaikkiaan varaa. Meillä on erittäin hyvä, tasainen, kurinalainen joukkue ja parhaimmillaan se riittää ihan mihin tahansa. No reenit oli kovempia mitä oli Vasilin aikana. Vieläkin kovempia. Millä mä sanoisin, ehkä käytetään enemmän erikoiskentällisiä, mitä käyttiin silloin. Muuten aika paljon samaa. Niin Ässien peli ei ole oleellisesti sun mielestäsi muuttunut? No ei mun mielestä kyllä. No ei ole ehkä enemmän nyt kuitenkin puolustuspeliä painotetaan, eli molempia alueiden siniviivat erittäin tärkeitä alueita. Mitkä sun parhaat ominaisuutesi on? Nyt tuli paha kysymys kyllä. No en mä tiedä, onko meillä mitään semmoista kilpailua. Et se on hyvä, että meillä on 3 tai 4 oikeastaan hyvää hyökkäysketjua. Et se on ihan hyvä, että pystytään ratkaisemaan niin kuin joka kenttä hyvän päivän. Et me odotellaan vieläkin sitä, että milloin tulee se päivä, että kaikki 4 kenttää onnistuu täydellisesti. Mitäs sitten tapahtuu? No sitten on murskaluvut. No joo, taustahan mulla on se, että mä oon 5 vuotta valmentanut maailmalla erilaisia joukkueita lähtien Sveitsin A-maajoukkueesta ja viime vuonna mulla oli käsissä Ruotsin yksi parhaita divisioonajoukkueita. Ja jos mä nyt vertaan niin sen 5 vuoden ajalta, kun mä oon ollut poissa suomalaisesta jääkiekosta, niin ensimmäisen divisioonan taso on noussut räjähdysmäisesti. Nämä 4 kärkijoukkuetta on minusta niin kuin täysin liigatasoa. Ja sanotaanko näin, että sarja sinänsä on hyvä. Ainoan tuollaisen selvän epäkohdan mä näen siinä, että ottaen huomioon se, että kaikki pelaajat käytännössä katsoen tekevät täyttä työpäivää, niin nämä matkat ovat älyttömät ja pelimäärä on turhan suuri. Muuten pelin taso ja joukkueiden taso on yllättänyt mut positiivisesti. Tässä olisi aika paljon järkiperäistämistä koko suomalaisessa jääkiekkoilussa. Niin kuin mä mainitsin, niin valmentajana ja ex-pelaajana mä näen sen, että pelien määrä on meidän olosuhteisiin turhan suuri. Tässä mä puhun sekä liigatasosta että divisioonatasosta. Ja toinen on se, että tämmöinen sanotaanko paikallisrivaliteetti eli lohkojako, sitä kautta enemmän paikallispelejä, vähemmän matkustamista, ja mielenkiintoisempia otteluita ja parempaa valmistautumisaikaa, niin näistä 3 elementistä ja musta niin kuin hyvä suomalainen sarjakiekkoilu koostuu. Kyllä musta sarjataulukko näyttää sen, että ei mikään sarja minusta ole mielenkiintoinen. Jos yksi joukkue väsähtää niin selvästi kuin myös Kiekko-Reivos on tehnyt tänä vuonna. Että siellä on 10 pisteen ero tässä vaiheessa, kun on pelattu runsaat 20 ottelua. Että se kertoo minusta jotakin siitä sarjasta ja mahdollisesti sitten siitä häntäpään joukkueesta. Mutta kyllä mä näkisin näin, että tämä on enempikin tämmöinen järjestelmän vika. Johtuu lähinnä siitä, että tämä suora nouseminen, sitä kautta suora putoaminen, ylipäänsä tämä väli on tehty niin kuin sanotaan turhan vaikeaksi suomalaisessa jääkiekkoilussa. Että olisin pitkälti tuollaisen Ruotsin mallin kannalla, jossa 2 huononta elitserienestä lähtee jouluna pelaamaan niin sanottua Allsvenskan ja minusta sitä voitaisiin kokeilla ihan yhtä hyvin täällä. Eli meidän liigan 2 huononta lähtisi tähän Finlandia-liigaan eli Divarin jatkojuttuun ja sen jälkeen sitten saisivat osoittaa kovuutensa tai heikkoutensa siinä parhaiten divisioonajoukkueiden kanssa. Ennen kaikkea mitä on tapahtunut esimerkiksi omasta aktiiviajastana, niin olosuhteet on parantunut räjähdysmäisesti, eli koko valtakunta. Meillä on jo pitkälti 200 hallia ympäri valtakuntaa. Peli on levittäytynyt, se populariteetti on valtava. Kaikki pikkujunnut haluaa olla uusia Teemu Selänteitä, Jari Kurreja ja niin poispäin. Tämä on musta se, sanotaan, se iso asia.
Toinen on se, että parhaat seurat pystyvät jo tänä päivänä tarjoamaan ammattimaiset mahdollisuudet harrastaa tätä peliä kotipaikkakunnalla ja se on musta niin kuin erittäin hieno ja hyvä asia. Ei tarvitse enää niin kuin sanotaan itse tehdä niitä olosuhteita haluakseen olla ammattilaiskiekkoilija Suomessa ja tämä on minusta niin kuin sanotaan hyvin oleellinen lähtökohta. No entäs Tuto tällä kaudella? Minkälainen joukkue? No, mulla oli selvä tavoite, kun mä hyppäsin tähän touhuun, niin me luodaan ensiksi mielenkiintoinen divisioonan-joukkue ja tällä hetkellä mun joukkue johtaa divisioonaa ja meillä on tarkoitus pysyä tässä sanotaanko kärjen tuntumassa ja niin kuin hyvin tiedät, niin 3 tästä pääsee karsintaan ja mä olisin kovin pettynyt, ellei me oltaisi ennen karsioiden joukossa. Raimo Summanen, jääkiekko-ammattilainen. Kuinka kauan sä oot ollut ihan ammattilaisena? No periaatteessa niin mä olin 20-vuotias, kun menin Inttiin Lahteen ja sen jälkeen mielessä ainakin ollut ammattilainen koko ajan sen aikana. Mä olin töissä jonkun aikaa Tampereella, että oli vakuutusalalla ja sitten pankissa, mutta työ oli semmoinen, että se mahdollisti tämä homma ihan täyspainoisesti. No mikä sut sai sitten ryhtymään ihan kokopäivätoimiseksi jääkiekkoilijaksi? No se oli se, kun varaus tuli NHL joskus aikanaan ja semmoinen niin kuin unelma sitten täyttyi siinä ja sitten ajattelin, että no sinne olisikin mahku ehkä päästä. Ja sitä lähdettiin sitten työstää sitä hommaa ja sitten jonain päivänä sinne päästiin ja sen jälkeen sitten on periaatteessa ollut ammattilaisena koko ajan. Vaatinut. Se on vaikea silleen sanoa, että mitä on joutunut antaa pois siitä, mutta se on semmoinen niinku rakkaus siitä lajia kohtaan, mikä on ollut ihan pienestä asti, että semmoinen kipinä tuli ja sitä kautta se hommat, mikä ajankin täällä hallilla viettää ja sit punttisalilla ja noin, niin se ei tunnu miltään, kun se on semmoinen elämäntapa oikeastaan. Ja kaikki nämä muut sitten, mikä tulee sitten mukana, just tämmöiset niinku taloudelliset tekijät ja ne tulee siinä sitten, kun ne on tullakseen. Et kun saa siihen sykkeen siihen lajiin, niin sitä kautta sitten kaikki muu on tullakseen. Mikä sut sai lähtemään TPS:stä viime keväänä? Niin, se oli raha silloin. Kun se sopimus oli tosi kova, mikä tarjottiin. Ja mä ajattelin, että no, tää on mun ehkä viimeinen mahku sitten, että mä saan taloudellista hyötyä. Ja sitten ei tiedetty näistä päävalmentajakuvioista maajoukkojen suhteen ja noin. Ja sitten kun mä tein sen sopimuksen ja sitten tuli nämä valmentajavaihokset maajoukkueessa ja ihan uudet kuviot ja sitten mä aloin ajattelemaan, että kun mä jäin se kaivelemaan, kun mä en ole voittanut niin olympiatasolla ja MM-tasolla mitään mitalia ja tämmöistä, että se olisi niin kiva saada vielä. Ja sitten se vaan se kypsy, se pelit meni hyvin Sveitsissä ja mä ajattelin vaan, että helvetti, että onko mä myynyt oman sielun niin rahan takia sitten kokonaan. Että olisi kyllä nyt kiva olla Suomessa, että olisi mahku taistella siitä paikasta, että pääsisi olympialaisiin. Ja sitten sitä hommaa yritin purkaa siellä tyylikkäästi ja viksusti ja sopia asiat, mutta se ei onnistunut, ne ei halunnut mua päästää millään konstia oikeastaan. Ja sitten siitä tuli pikku riita ja nyt mä oon täällä. Mä tiesin itse, että mä en kauan pysty hyvin pelaamaan siellä enää, että mulla on pelkästään se raha se motiivi. Että mulla on tässä hommassa, jos mä haluan pelata hyvin, niin mulla täytyy olla vahvat motiivit ja niin kuin sanoin, semmoinen syke, ja mikä tulee sisältä päin. Muuten mä en pysty tuolla kentällä antaa sitä, mitä mä voin antaa. Ja tällä iällä niin mulla ei enää kuin 1-2 aikaa pelata kovalla, korkealla tasolla. Et se oli se päätöstehtävä. Ja se on nyt, mä oon tosi iloinen, että mä oon nyt täällä Suomessa. Et se on nyt kaikki musta itsestä kiinni. Ja jos jotkut asiat ei sitten tapahdu, niin ei mun ei tarvitse mitään alkaa selittelemään ikinä itselleni, että kun elämä on tämän jääkiekon jälkeen, että mä oon tosi tyytyväinen kyllä tähän ratkaisuun. No mitäs ihan käytännössä täällä lehdistä lukiessa oli pikkusen hämillä, että mitä siellä Sveitsissä oikein tapahtuu. Mä olin muistavinani sitten, että sulla on tuolla tällöin
aikoihin nimenomaan ollut erinäköistä kärhämää täälläkin päin. Et mä ajattelin, että onko se mahdollisesti jotain vastaavaa kypsymistä joukkueeseen vai mitä se olisi ihan käytännön tasolla siinä joukkueen sisällä? No ei se millään muulla konstin päässyt pois kuin sillä. Mä yritin sanoa jo kaikille, puhuin sitä, että mä haluan pois. Ja siinä vaan, kun pelit meni hyvin ja voitettiin, niin ei ne halunnut päästä. Ja sitten mä järjestin itse silleen, että mä pääsen lähteä, että ne joutuu tekemään ratkaisuja. Kakkosvalmentajan kanssa, tai yhden pelaajan kanssa tuli sanomista peliaikana ja sitten kakkosvalmentaja tuli siihen ja sitten soppa oli valmis siinä. Mutta se oli tarkoituksella tehty, että mä halusin päästä pois sieltä. Moni sanoi, että mä en pysty pääsemään sieltä ja nyt mä oon täällä. Että se oli mun oma tahto ihan koko ajan. Joskus tää on niin likasta tää peli. No, se näytti tosi heikolta tässä muutama vuosi sitten tää homma, että syke alkoi hiipua ja hommasta ei tullut mitään. Sitten sain semmoisen kunnian, että sain pelata Jursinovin alla ja se avasi mun silmät ja opetti niin paljon asioita, että ilman sitä mä en olisi saanut tämmöistä fiilinkiä pelata ja näitä mahdollisuuksia. Niin. Ja mä en tiedä tuosta jatkosta, että kyllä mä oon nyt, jos mä näen, että se syke alkaa sammua, niin sitten mä teen sen päätöksen aika nopeastikin, että mä lopetan. Mutta toistaiseksi ei ole näköpiirissä tämän kaltaista. Sulla kuitenkin esimerkiksi viime vuosi Tepsissä, joka oli, onko se sun paras vuotis? No se alku oli hankala siinä mielessä, että me reenattiin tosi paljon, mikä ei ole tottunut ja mä tein omaa ohjelmaa koko ajan ja ainut tavoite mulla oli voittaa Suomen mestaruus, sitä meidän joukkueella oli voittaa ja me reenattiin tosi paljon ja me oltiin tukossa ja se alku ei ollut sen takia hyvä, eikä se ollut tarkoituskaan olla, mutta se kevään pudotuspelit, niin se oli parasta kiekkoa, mitä mä oon pelannut ikinä. Estääkö joku seikka sua pelaamasta jatkossa niin hyvin? Ei. Nyt tässä on vaan, että pienen ajan tää vie, että mä totun tähän rytmiin tässä ja tähän joukkuepeliin ja viisikkopeli nimenomaan, että sä opit toisen arvotukset tietää, niin sit sä pystyt tekemään tuhoja. Varsinkin hyökkäjänä, että kun kuitenkin katsotaan niitä tehoja ja maaleja, että se vaatii nykypäivänä niin täydellisen viisikkopelaamiseen ja se on pikkusen meillä nyt vielä ontunut, mutta mä luulen, että se tästä tulee kun vähän aikaa antaa olla. Petri Mattila, nyt olisi tarkoitus aloittaa Ice Time-luistelukoulu. Mikäs luistelussa on tärkeintä? No kyllä luistelussa on tommonen tasapainokyky, rytmikyky tärkeää ja varsinkin nuorilla aloittelijoilla niin tasapaino on varmasti kaikkein perusta. No sitten ihan luistelusta, onko tavallisella luistelulla, jos näin voidaan sanoa, ja jääkiekkoluistelulla jotain oleellista eroa? No ei niillä mun mielestä hirveästi eroa, että kyllä ne liittyy aika lailla toisiinsa. Kun lähdetään luistelussa liikkeelle, niin mikä se on se perusasento? No luistelussa on tommonen istuva asento, että se on hyvä tukeva asento ja selkä on suorana ja polvista hyvä polvikulma. Ja sitten kun lähdetään potkiin eteenpäin, niin... Sitten lähdetään potkiin eteenpäin. Täytyy aina muistaa luistellessa, että katse pitää olla ylhäällä, ettei satu mitään yllätyksiä. No sitten kun lähdetään luistelemaan, niin aloitetaan ihan tästä alkeesta etuperin luistelusta. Mitäs siinä olisi huomioitavaa? No etuperin luistelussa on muistettava, että kun potku suuntautuu sivulle, niin se jalka täytyy aina suoristua, että siitä tulee täydellinen sitä potkusta, niin silloin se vie parhaiten eteenpäin. Ja maila yhdessä kädessä ja katse ylhäällä, niin siinähän niitä jo on paljon. No etuperin luistelu periaatteessa katsottu, että miten se menee, mutta ainakin omalta kohdalta tiedän, että olen vuosia luistellut, mutta mä en osaa hyvin luistella, että vauhtia ei esimerkiksi löydy ja kaarteet on vaikeat. Mitä kaarelluistelussa pitäisi huomioida? Kaarelluistelussa on tietysti tärkeää, että pitää olla rohkea tietyllä tapaa ja uskaltaa nojata kaarteen puolelle. Ja muistaa se, että niin kuin etuperin luistelussakin, niin potkut pitää olla täydellisiä molemmilla jaloilla.
Kuinka tärkeä osuus muuten on luistimien terävyydellä? No kyllä, kaarenluistelua ajatellen esimerkiksi, niin kyllä luistimen terä pitää olla hyvässä kunnossa, että se tekee siitä luistelusta mielekästä silloin, kun terä on hyvässä kunnossa. Siinä hiukan tuntumaa luistelun aakkosiin. Palaamme asiaan seuraavassa kasetissa. Valitse Ice Time -tulokas 93-94. Kiekkoilija, joka on nuori tai vanha, mutta joka tällä kaudella pelaa ensimmäistä kautta joukkueessaan. Valinnanvaraa siis on, koska juniorijoukkueista nousseiden lisäksi myös seuraa vaihtaneet pelaajat tulevat kyseeseen. Lähetä ehdotuksesi osoitteella ARTV Anssi Repo, Äijäntie 8 33470 Ylöjärvi. Valinta tehdään kauden lopussa. Tässä olikin kaikki tällä kertaa. Itse olen melko tyytyväinen ja toivon, että sinäkin, arvoisa katsoja, olet. Kirjoita mielipiteesi ja toiveesi kirjeeseen tai kortille ja lähetä minulle kasetin takakannessa olevaan osoitteeseen. Maaliskuussa taas tavataan uusien ihmisten ja kiekkotapahtumien merkeissä. Moi!